Sehän ei ole mikään salaisuus, että osaajien etsintä on erittäin haastavaa. Se ei vaan onnistu kaikilta. Ja siksi mä oon täällä. Atte saalistaa väsymättä. Atte etsii kaikkialta. Et sattuis tekemään IT-alan hommia. Anteeksi. Hauska sattuma. Näytät ihan koodarilta. Löytyykö koulutus? Ja jos etsiminen ei tuota tulosta, mä viritän ansan. Commodore 64. Se on 12 minuuttia ja täällä on IT-osaajia ihan jonoksi asti. Ja sitten me odotetaan. Mut yksi asia on varma. Mä en lepää ennen kuin mä löydän uuden osaajan. En nuku, en syö, en mitään. Oliko se siinä? Pidetäänpä ruokatauko. Älä epäröi, vaan antaudu. Vanha suomalainen sananlasku. Häh? Ai, onhan se.